Siinähän sitä oli. Se oli tyypillinen kauhutarina huumeista, joka alkaa unikosta ja johtaa kovempiin aineisiin ja lopulta ehkä jopa kuolemaan. Kymmenet viranomaiset ovat kuluneen kesän aikana ottaneet kantaa valmistella olevaan suureen suomalaiseen huumausaineohjelmaan. Lähes kaikki haluavat jatkaa nykyistä kieltoihin perustuvaa huumepolitiikkaa. Huumeiden käyttö on kuitenkin jatkuvasti lisääntynyt. Olisiko kieltopolitiikalle toimivampaa vaihtoehtoa? Sitä on selvittänyt toimittajamme Markku Lehtola. Ensin hän vie meidät tapaamaan miestä, joka sanoo vaihtaneensa perjantai-pullon kannabiskänniin. Tero Nieminen, mä oon ohjelmistosuunnittelijana, toimin, käyn töissä joka päivä. Ja mä harrastan esimerkiksi valokuvausta ja judoa ja sitten mä teen kaiken maailman kuvia esimerkiksi tietokoneella ja silkkipainoa ja sen puolesta. Tero sanoo aloittaneensa kannabiksen käytön 9 vuotta sitten. Opiskelijana hän poltteli joskus arkisinkin, mutta nyt lähinnä viikonloppuisin ja vain pari kertaa kuussa. Miksi se käy niin harvoin? Sen takia, koska niin kuin silloin ne vaikutukset tuntuu paljon paremmalta. Jos sitä käyttää koko ajan, niin sitten se menee semmoiseksi tasaiseksi. Ei siinä ole niin kuin mitään syytä enää käyttää, jos käyttää koko ajan. Vaan niin kuin se just, että sitten tulee toleranssihommat niin kuin toimii sillä lailla, että sitten kun pidemmän aikaa niin kuin käyttämättä, niin sitten se toimii oikein tosi hyvin. Teron mielestä siis kannabis tuottaa enemmän mielihyvää, jos sitä polttelee vain silloin tällöin, ja juuri mielihyvän vuoksi hän kannabista käyttää. Kyllä sen niin kuin voi sanoa, että siitä saa mielihyvää, niin sen takia sitä tekee. Minkä takia sitä käy elokuvissa? Eihän sinne periaatteessa tarvitsisi käydä elokuvissa, mutta sitä vaan joskus käy, koska se on jotain kiinnostavaa siellä ja niin edelleen. Kyllä siinä kannabiksen käytössä yhtä lailla, niin siinä tulee semmoisia kiinnostavia juttuja, mitkä niin kuin haluaa kokea. Häipyykö kannabiksen polttelun myötä jollakin tavalla todellisuuden taju, eli liittyykö siihen sun mielestä tämmöisiä hallusinaatioita? No ei, joskus ehkä hyvin lieviä, mutta eipä juuri hallusinaatioita. Sosiologit sanovat modernin ihmisen etsivän yhä kiihkeämmin nautintoja ja elämyksiä. Tästä ilmiöstä kertonee muun muassa se tieto, että me nautimme alkoholia noin 75% enemmän kuin vielä 70-luvun alussa. Tero ei ole tätä tilastolukua kasvattanut, sillä hän sanoo jättäneensä kännäämisen ja etsii nyt mielihyvää kannabiksesta. No se sopii mulle paljon paremmin kuin esimerkiksi just tämä alkoholi. Että lähinnä sen takia, että ei siitä tule niin huono olo. Mulle toi alkoholin se kännitunne, sekään ei ole niinku mikään mielenkiintoinen juttu. Ja vielä vähemmän se krapula sitten sen jälkeen. Kyllä mun mielestä niinku oma fysiikka kertoo just sen, että, niinku, että mikä on vahingollista ja mikä ei. Ja mun mielestä tuossa on niin selvä ero, että kyllä mä oon mielelläni irti viinasta. Koetko sä olevas koukussa? En koe. Koska mun käsittääkseni koukku olisi sitä, että mun pitäisi sitten koko ajan sitä olla. Ei se ole mikään ongelma. Mulla on niin kuin tässä vuosien aikana, niin mulla on ollut niin kuin ihan semmoisia puolen vuoden taukoja. Eikä se ole mitään aiheuttanut. Semmoista niin, että olisi pakko saada sitä tai jotain tämmöistä. Niin, se klassinen kysymys kuuluu, miksi Jeppe juo tai Pena polttelee tai joku kolmas haluaa elää päätään sekoittamatta? Ja miksi yksi Pena polttelee enemmän kuin toinen? Miksi juuri hänestä tulee addikti, pakonomaisesti nautintoa tavoitteleva? Monien eläinten tiedetään tarkoituksellisesti päihdyttävän itsensä luonnon huumeilla. Vesipuhvelit syövät oppiumiunikoita, lehmät hampunemikukkia, tiikerit kissanminttua ja laamat kokapensan lehtiä. Tätä ajatellen on luontevaa etsiä riippuvuuden biologista taustaa ihmisaivojen primitiivisistä alkukantaisista rakenteista.
On todettu, että monet riippuvuutta aiheuttavat lailliset ja laittomat huumeet aktivoivat aivojen mielihyväkeskusta jokseenkin samalla tavalla kuin esimerkiksi syöminen tai seksi. Sekä viettikäyttäytymisen että päihteiden vaikutuksesta mielihyväkeskus erittää etenkin niin sanottua dopamiininimistä välittäjäainetta. Mutta miksi vain joistakin tulee alkoholisteja, tupakoitsijoita ja laittomien huumeiden käyttäjiä? Tutkimukset ovat antaneet yhä enemmän viitteitä siitä, että kyse voisi olla aivojen mielihyvärakenteiden yliherkkyydestä. Nyt näyttää siltä, että nämä rakenteet, tämä mielihyväkeskus, se voi ikään kuin virittyä toimimaan kiihkeämmin. Ja siinä on taustalla voi olla perinnöllisiä syitä ja sitten erilaisia ympäristötekijöitä. Ja nämä ympäristötekijät alkaa vaikuttaa jo siellä äidin kohdussa. Ja ne vaikuttaa lapsuudessa. Ja näyttää siltä, että nämä ympäristötekijät kykenee niin kuin saamaan täällä mielihyväkeskuksessa ja muuallakin aivoissa erittäin pitkäaikaisia muutoksia aikaan. Siis useita vuosia, että lapsena hankitut aivomuutokset säilyy aikuisuuteen asti ja kenties läpi koko elämän. Ympäristötekijöillä Petri Päivärinta tarkoittaa lähinnä erilaisia stressin muotoja, kuten unen, ravinnon ja sosiaalisten suhteiden puutteita ja epäsäännöllisyyksiä, lapsena koettua toistuvaa turvattomuutta, pelkoa tai vanhemman läsnäolon puutetta. Nämä tekijät kytkeytyvät persoonallisuuden tyyppiin, jolle on ominaista hetken mielijohteiden seuraaminen ja viettien vietävänä oleminen. Se on ainoa persoonallisuustyyppi, missä voidaan selkeästi osoittaa, että nämä ihmiset todella on huomattavan alttiita sairastumaan alkoholismiin tai narkomaniaan tai muihin kohtuuttomuuksiin. Huumekysymyksen kannalta kannattaa panna merkille se, että riippuvuudelle altistavat tekijät ovat paljolti yhteiskunnallisia ilmiöitä, joihin voidaan vaikuttaa poliittisiin päätöksiin. Tällainen ilmiöhän on esimerkiksi sosiaalinen eristyneisyys, jonka merkityksestä on saatu tietoa myös eläinkokeiden avulla. Jos vaikka pikkujyrsiä pidetään yksin, niin hän on sosiaalisia eläimiä, niin niistä aika pian tulee aggressiivisia ja tietyllä tavalla säikkyjä, mutta sitten kuitenkin pelottomia ja niillä esiintyy ylensyömistä ja yliseksuaalisuutta ja ne oppii pian käyttämään huumeita. Riippuvuuden taustalla tiedetään Päivärinnan mukaan olevan myös perintötekijöitä, joita tosin ei vielä geenitasolla tunneta. Aivojen mielihyväkeskusta aktivoivien stressitekijöiden perusteella Petri Päivärinta sanoo, että tehokkain tapa ehkäistä huumeongelmia on panostaa vahvasti lapsiin. Jos katsotaan näitä päihdeongelmaisia, niin melkein ainahan sieltä taustalta löytyy se perinnöllinen alttius ja sitten lapsuudessa isättömänä tai äidittömänä oleminen ja tämmöistä laiminlyöntiä ja hyljetyksi tulemisen kokemusta erittäin usein. Ja siinä takana voi olla esimerkiksi isän työnarkomania, äidin alkoholismi, monenlaisia syitä. Lapsilla voi olla molemmat vanhemmat ja silti ei ole kumpaakaan. Siitä varmasti kaikki ovat yhtä mieltä, että lapsille huumeeriä koulun takapihoilla kauppaavat hämärämiehet ovat rikollisia ja heidät on teoistaan asetettava vastuuseen. Mutta ketä palvelee se, että myös aikuisten kannabiksen käyttö, on kiellettyä? Palveleeko se yhteiskuntaa vai huumekauppiaita? Tero syyllistyy niin sanottuun käyttäjärikokseen polttamalla kotona kasvatettua kannabista. Tuolta laittomilta markkinoilta saa ihan mitä sattuu, se laatu on ihan mitä vaan ja sitä on jatkettu niin kuin kaiken maailman, millä nyt sattuu. Ja silloin tosiaan joutuu rikollisuuden kanssa tekemisiin. Niin minusta tuntuu, että ei ole perusteltu, että kriminalisoidaan huumausaineiden käyttöä eikä myöskään hallussapitoa käyttö tarkoitukseen. Huumelait ovat vuodesta 1972 lähtien kieltäneet käytön, mutta käyttäjiä ei pääsääntöisesti pitänyt kuitenkaan rangaista. Oikeuskäytäntö ei ole tästä lainsäätäjän tahdosta piitannut, vaan yhä suurempi osa käyttäjistä saa nyt syytteen ja rapsun. Yleisimpiä päihteitä ovat tupakka, alkoholi ja lääkkeet, ja ne ovat myös laillisia.
Huumesodan vihollisia ovat kielletyt aineet, joten ilmeisesti niiden haitat ovat suurempia. Tässä pari vertailutietoa. Alkoholi aiheuttaa huumeisiin verrattuna 30 kertaa enemmän sairaalahoidon tarvetta. Alkoholin käytön takia kuolleita on yli 30 kertaa enemmän kuin huumeiden uhreja. Tupakkaan menehtyneitä on 80 kertaa enemmän. Alkoholin aiheuttamat taloudelliset haitat ovat ainakin 5 kertaa suuremmat kuin huumeiden ja laillisten lääkkeiden yhteenlasketut haitat. Tero on polttanut kannabista pari kertaa kuussa 9 vuoden ajan ja hän arvioi käytön terveyshaittoja tällä tavalla. Jos se terveyteen on vaikuttanut, niin melkein voisin väittää, että se on vaikuttanut niin kuin positiivisesti siihen, koska justiin tämän viinan juonnin jättäminen on, niin kuin, on semmoinen, mikä varmasti vaikuttaa. Lääketieteessä arvostettu The Lancet-lehti arvioi jokin aika sitten, ettei edes pitkään jatkunut kannabiksen polttaminen ole haitaksi terveydelle. Lehti patisti poliitikkoja voittamaan pelkonsa ja ottamaan vakavasti tosiasian, ettei kannabis sinänsä ole uhka yhteiskunnalle, mutta sen ajaminen jatkuvasti maan alle saattaa olla. Kannabiksen laillistamisella saataisiin niinku justiin niinku ihmiset pysymään erossa näistä laittomista markkinoista, koska siellähän justiin tarjotaan niitä kanssa, niitä kovempia tavaroita. Silloin kun sanotaan, että okei, nyt kannabis on loppu, että täällä olisi tätä vähän kovempaa tavaraa, että eikö tämä käy. Silloin jotkut saattaa ostaa ja siitä se voi lähteä. Tero siis pelkää huumepolitiikan altistavan nuoret kovien aineiden koukkuun, mutta juuri tähän koukkuajatukseen liittyy huumeilmiötä pitkään selvittäneen tutkijan mukaan harhakäsityksiä. No ehkä se pahin harha on se, että kuvitellaan, että aineet käyttävät ihmisiä, eivätkä ihmiset aineita. Eli kuvitellaan, että huumeet ovat niin massiivisen mahtavia, että kun niitä kerran käyttää, niin sen jälkeen ihmisen oma tahto murtuu ja ihminen ei enää hallitse sitä lainkaan. Ja tämähän nyt useimmissa tapauksissa ei pidä paikkaansa selvästikään. Että jopa heroiinista on todettu tutkimuksissa, niin tuolla Euroopassa monissa maissa niin pääsee helpommin irti kuin tupakasta. Piristeet poltettuna ja ruiskutettuna on kaikkein addiktiivisimpia. Eli jos me poltetaan tupakkaa, se on yksi kaikkein addiktiivisin huume. Samoin krakin poltto. Tai jos me pistetään kokaiinia suoneen tai amfetamiinia suoneen, niin ne kuuluu niin kuin samaan sarjaan. Sitten toisessa ääripäässä on LSD-tyyppiset hallusinogeenit, joiden ei katsota olevan addiktiivisia. Eli ne on tämänhetkisen tietämyksen mukaan huumeista ainoita, jotka ei aiheuta riippuvuutta, jos nyt sitten näin voi sanoa, että eläimetkään ei suostu niitä vapaaehtoisesti käyttämään. Ja niiden LSD-tyyppisten hallusinogeenien addiktiokäyttöä tavataan ihmiselläkin hyvin harvoin. Aavistuksen yllättäviä tuloksia nämä riippuvuustulokset olivat. Jos me nykyihmiset haluamme, päätämme jo todella sekoittaa. Voiko siihen sitten loppujen lopuksi vaikuttaa sen paremmin kovilla kuin pehmeilläkään otteilla? Kontula puolestaan sanoo useiden tutkimusten ja vertailujen osoittavan, ettei huumepolitiikka juuri lainkaan vaikuta huumeiden käyttöön. Ei ole selvää näyttöä siitä, että nyt valitsemme tämän toimenpiteen tai tämän ohjelman ja sen jälkeen sitten huumeiden käyttö selvästi väestössä vähenisi, että tällaiselle ei ole pystytty antamaan näyttöä. Ja siinä mielessä tietysti nämä toimenpiteet, jotka nyt kohdistuu sitten tähän sanosko, rankaisupolitiikkaan tai repressioon, niin niiden tehokkuus on aika marginaalinen käytännössä. Se, mihin huumepolitiikalla voidaan ilman muuta vaikuttaa, on se, että kun meillä on narkomaaneja ja meillä on niin huumeongelmaisia henkilöitä, niin heidän asemaansa tietysti voidaan lievittää. Heille voidaan tarjota tuki- ja hoitopalveluita ja sillä saavuttaa niin positiivisia vaikutuksia. Suomi ja USA ovat Kontulan mukaan maita, jotka luottavat kieltoihin ja rangaistuksiin ja satsaavat samalla vain vähän haittojen vähentämiseen. Ruotsikin uskoo repression voimaan, mutta panostaa enemmän haittojen vähentämiseen. Hollanti sitä vastoin ei luota kieltoihin ja rangaistuksiin, vaan painottaa haittojen vähentämistä. USA:n huumesodassa on Suomen tavoin käyty tarjonnan rajoittamiseksi katukaupan kimppuun, mutta aivan kuten meilläkin, huumeita on yhä enemmän tyrkyllä ja niiden hinnat laskevat. Tämä sotahuumeita vastaan on lähinnä ollut nimenomaan tätä rankaisumentaliteettia, ja sehän on täyttänyt vankilat siellä.
hyvin pitkälle ja tilanteessa ollaan lähes epätoivoisia joiltakin osin. Ja se on niin kuin yhtenä esimerkkinä siitä, että se huumepoliittinen linja on mielestäni aika pitkälle kuljettu loppuun. Singaporen linja on erittäin kova ja tiukentuu koko ajan. Salakuljettajat hirtetään ja käyttäjät alistetaan vankilamaisissa oloissa shokkiterapiaan, mutta käyttäjien määrä vain kasvaa ja salakuljetus jatkuu. Ruotsi haluaa olla huumeeton yhteiskunta ja soveltaa sekin tiukkaa repressiota, mutta kovien huumeiden käyttäjiä on silti asukasta kohti yhtä paljon kuin Hollannissa. Hollannin mallia voikin pitää repression vaihtoehtona, josta nuorten poikkeavaa käyttäytymistä tutkineen Lasse Siuralan mielestä tulisi meillä käydä keskustelua. Lakipykälät ovat Hollannissa lähes samat kuin meilläkin, mutta käyttäjiä ei kepitetä, vaan yritetään auttaa. Politiikan toinen ydinkohta on pyrkimys erottaa kannabis kovista huumeista. Sallimalla niin kuin kontrolloidusti kannabiksen käyttö, niin pyritään pitämään erossa kannabiksen ja kovien aineiden käyttö. Ja heidän omien tutkimustensa ja kansainvälisen tilastojen mukaan, niin he ovat siinä kohtuullisen hyvin onnistuneetkin sillä tavalla, että kovien aineiden käyttäjäksi siirtyminen on erittäin vähäistä. Sitten kovien aineiden käyttäjien määrät ja käytöstä aiheutuneet haitat on itse asiassa kohtuullisen hyvässä kontrollissa, että itse asiassa Hollannissa on vähemmin kovien aineiden käyttäjiä kuin niissä naapurimaissa, joissa noudatetaan sitten taas rajoittavaa politiikkaa, mitä luulen, että ihmiset eivät yleensä tiedä, mutta että näin se tuntuu olevan. Siuralan mielestä huumekeskustelussa olisi osattava erottaa ongelmakäyttökokeiluista, jotka liittyvät lähinnä elämyshakuista riskinottoa arvostavaan elämänasenteeseen. Nykynuorison keskuudessa on lisääntynyt tämmöinen niin kuin elämyshakuinen riskinotto, koska me elämme eräänlaisen riskiyhteiskunnassa, niin se on niin kuin normaalia on hakea elämyksiä ja ottaa riskiä, niin miksi ei myös vapaa-aikana, miksi ei myös suhteessa päihteisiin. Tämä tavallaan on isompi kulttuurissa ja nuorten elämäntavoissa liikkuva asia. Ongelmakäyttäjien henkilöhistoria kertoo Siuralan mukaan usein huono-osaisuudesta ja niin sanotusta märästä taustasta. Heidän kannaltaan huumerikoksia painottava hirveän ehdoton kontrollipolitiikka on Siuralan mielestä leimaavaa ja epähumaania. Kyllähän se rajoittavan huumepolitiikan keskeinen pulma on se, että se ongelma painuu maan alle. Että me ei voida kontrolloida silloin. Me ei tavoiteta ehkä niitä käyttäjiä, ei voida antaa hoitoa, valistusta, neuvontaa, ei voida kontrolloida aineiden puhtautta eikä neulojen puhtautta eikä aineiden käytön määriä eikä uusia aineita sekä käyttöä ja kaikkea tällaista. Ja kaikki tämähän kaatuu silloin sen niin kuin käyttäjän kärsittäväksi. Pirteintä elämää lienee kuitenkin päihteetön elämä. Ja ellei se suju, viina.